Ei muuta kuin morjesta vaan. Tässä jaksossa lähdetään kalastamaan ahventa tuohon taustalla näkyvälle Puhosjärvelle. Ja käytetään tosiaan apuna tässä pilkkimisessä tätä kaikuluottaimia. Tää Puhosjärvi on tämmönen hyvin kirkasvetinen iso järvi. Ja kalalajina tässä on ahventa ja muikkoa ja kuhaa ainakin mitä tässä tiijossa on. Niin eipähän siinä se sen kummempaa, niin lähettäähän tästä tuonne järvelle päin köppäsen. No niin, nyt saavuttiin tähän itse kalapaikalle suurin piirtein. Tähän sitten ruvetaan reikkeä tekemään. Itse tämä kohta, missä tällä hetkellä ollaan, niin tuossa takana näkyy tuommoinen niemen kärki tuolla taustalla. Niin sitten siitä tänne päin lähtee tulemaan semmonen vähän matalampi alue. Ja me ollaan nyt tässä matalemman alueen tässä kärkiniemessä. Ja sitten kun lähdetään menemään sitten tuonne toiseen suuntaan päin, niin sinne sitten lähtee syvenemään. Tässä on suurin piirtein semmonen pari 3 metriä kartan mukaan vettä ja tuonne eteenpäin kun menne, niin siellä on ne jopa 5 metriä asti vettä. Niin ruvetaan aluksi kokeilemaan tästä pikkusen matalemmasta ja sitten sitä myöten lähdetään tuolle syvemmälle menemään. Dodi, eli tähän päivään lähdetään liikkeelle seuraavilla viehillä. Eli ensimmäisenä on tämmönen Eepen lyijytasuuri, sininen väritys ja tämä pelasi viime viikolla hyvin, niin lähdetään tällä liikkeelle. Ja sitten jos ei tämä pelaa, niin sitten kokeilen tämmöstä eilen virittelin tämmösen 11 sentin valion ja siihen päähän tämmönen Väinö Wolframin morri, niin tämmönen vähän pitempi tapsi, niin kokeillaan tuota sitten toisena. Ja jos sekä ei pelaa, niin sitten kokeillaan tämmöstä Väinö Wolframin morri ja väriltään tämmönen kultainen. Kato, kalaa kiinni. Pikkuinen. Tässä tosiaan alakkuun päästi, niin tuossa on 3 hyvää kokoista kallaa, semmonen 150 grammaa tuo iso. Niin. Kuten luottamista näkyy, niin kallaa kyllä on tosi kovasti. Nyt on tosi syöntiaika. Tässä semmonen, olisiko viikonpäivät, kun viimeksi kävin tässä, niin löytyi lopuksi tämmönen ihan kohtuullisen hyvä kohta, mistä semmonen reilu puolikiloinen saatiin. Tultiin tähän aamutuimma heti tähän uudestaan ja tässä on semmonen matalikko ja tuonne terävä niemipista ja alkaa sitten syvenemään tuonne selälle päin. Semmonen 5 metriä on siellä vettä ja tässä on semmonen vajaa 3. Paksu on viiva kyllä virtaa luottamatta. Voisi ihan hyviäkin kaloja olla. Ja tässä on heti joku parempi kala pohjassa. Otetaan ihan tasuuri tuonne. 3,3 metriä on vettä. Nyt lähtee pohjasta nousemaan. Silläkin pukkaamassa. Nyt on kiinni. Eikä. Saarama. Köllyskin. Värikoukusta kiinni. Pintaa asti muuten nousi joku kala tuossa luottamassa. Kaverin tasapaino on tosiaan nyt paikalla. Joku kala siellä näkyy. Tuo pukki. Parvi on siellä.
nyt on kiinni. On parempi taas. On hyvä näköinen köllikkö. Heti huomasin, että pikkusen isompi on tuo kaiju viiva, mitä se rupesi piirtämään. Tää on ihan pikkusen alle pari tarammaa. Tuommoinen köllyske. Tosiaan keli on kyllä niin kuin viimeisen päälle. Arska paistaa ja siihen nollan pintaan se päivällä pitäisi olla. Ja liikkuminen on tämmöstä vähän valskia. Peili jäässä tämä pinta, kun ei yhtä lunta ole jäällä. Vaan. Ei anneta häiritä. Liikuttaa pikkuhiljaa täällä jäällä. Autolla pääsee tuohon ihan järven viereen, niin ei tarvitse suksia tänne kuljetella. Niin siitä hyvä. Nyt on vähän parempi. Ei tämäkkä mikä mahoutu. Ei. Siinä on se paksuja viivoja tuolla pohjassa vaan. Ne ei ota oikein ollenkaan. Ei välitä mitään pilikistä. Taas sieltä lähtö nousu. Katsotaan, se on kiinni. Pientä on. Jos tämä tätä jatkuu koko päivän, niin tämä on oikein niin mukava, kun ensimmäinen reikä tehtiin. Siitä tälleen syöpin. Niin, nyt noussut. Kato, hyvän näköinen köllykkä. Tää otti tuohon kaverin tasapaino. Värikoukusta kiinni. Ihan semmonen ruokakokoinen ahve. Ruokakokoinen ahve. Oikein hyvä paistinkala. Värikoukusta tämä kiinni. Oraasissa värikoukus. Tämä ilmeisesti jostain ihan kyllä tyhjistä tämä kala. Ei ne kyllä aluksi luottamassa mitään. No niin, nyt on ensimmäinen reikä päästy tässä kopaasemaan ja tämä antoi tämmöstä ihan hyvän näköistä ahventa, että tuommoiseen parista rammassa on tuossa nuo isommat ahvenet. Ja tuossa kokeilin aluksi tämmöstä kaveri kevennettyä tasapainoa tuommoista pienempää mallia ja sitten kun se alkoi näyttämään siltä, että ei oikein enää napsi, että kävi varovasti vaan kahtomassa enää sitä tasapaino, niin vaihtoi sitten tuohon pystypiliikkiin. Huomasi, että Joni tuntui saavan tuolla pystypiliikillä ja tuolla tapsilla sitten morri on päässä, niin silleen tuon ahvenneen, niin laittoi sitten tämmösen liukupystypiliikki ja sitten tuon kaviaarimorrin tuommoisen punaisen värityksen, niin tuohon rupesi napsimaan ja höystin tätä sitten vielä sillä tavalla, että laittoi tuon ahvenen silmän tuohon houkukkeeksi, niin
sillä tavalla rupesi ahvenni sitten nousemaan tästä ihan hyvin. Mutta jatketaanhan tässä kalastusta seuraavaksi, että lähdetäänkö pääsemmalta muita reikkejä läpi, että tutkittaa vähän, että missä niitä kaloja enemmän voisi olla. Ottihan se, ei oo iso. Ei oo iso tällä kertaa. On siellä lissei. Nyt on. Pieneksi meni tuo nämä ahvenet tällä kertaa. Eikö? Joo. Joo, Väinö morri tuossa iso valio alla. Niin. Näkyy tuota niin kleppaava. Laittoi ihan tarkoituksella vähän tuo isomman, niin houkuttelee vähän kauempaa. Niin. Ahven, niin. Jos sattuisi vähän isompaa olemaan, niin. Ja tuolta se vähän syvempää, niin kärsii ollakin tuota vähän isompaa tuota pyystäriä. On minä jännä tuo kala, ei se saa tähän tasuriin. Nyt on. Pientä on. On kyllä hyvä näköisiä nämä ahvenet, kun ihan kirkkaita. No niin, nyt nousu taas yksi kala. No se on kiinni. Ei tämäkään mikään kyllä iso. No on se kuitenkin päivän parasta päästä. 150 grammaa lähentellä. Ihan paistikelepoinen kala. Tuo on aika tehokas tapa, että kun tuota pitkä onkin samalla pilikillä ja sitten vaihtaa vaikka edes väriä, niin saapii aina jonkun kalan lisää. Se on kyllä huomannut monella reissulla, että se toimii. Katoohan! Sen verran, että pohjan kerkesi laskea, niin heti tärähti. Väinö kultamorri.
Katsotaan heti nousi. Heti nousi. Katsotaan, nyt on hyvä. Joo, katsotaan. Sehän on yli sarammainen, tuntuu vähän isommalta. Ei se ollutkaan se isompi. Meidän tasolla on melko iso. Vaan se meidän tasolla on ihan hyvä kyllä. 100 rammaakin menee täytten. Joo, harvinaista herkkiä. Mikkillä ois tuo. Katsotaan, siellä oli tosi enemmänkin kalla. Katsotaan, heti näkyy tuossa luottamassa. Katsotaan, se on kiinni. Se on semmonen alta saaramman ahven tämähin. Pikkusen pienempi mitä äsken. Se on ainakin yksi kala pohjassa, nyt noussovi. No nyt on kiinni. Pikkusen paremmin kala tämä. On, hyvä semmonen ahven. Tämä on ihan köllö. Yrittää vie minun ahvenin silmä edellistä, mikä minä otin talteen. Aakas ihan suuta sitten. Komia ahven tämä. Se on semmonen 150 gramma. Komia köllykkä. Heti kun uuden reijän hörskätti, niin heti tuosta ensimmäistä reijältä ensimmäinen kala. Tässä on pikkusen matalempi tässä kohdassa, 2,3 metriä vettä. Pelkästään nyt tuo yksi kala on tuossa näkynyt, että ei se oikeastaan vielä muuta liikennettä ollut. Ja pilkkiminen aloitettiin aamusella tästä matalan reunasta ja pikkuhiljaa siirryttiin tuonne syvempiin vesiin. Ja syvemmässä vesissä niin ei oikein ollut minkäännäköistä liikettä ja tultiin sitten tähän matalalla uudestaan. Tässä kuitenkin joka reijällä jotakin kaloja oli. Ja nyt sitten päätettiin, että lähdettiin siirtymään tuonne autolle päin ja kokeilla sieltä toinen tämmönen matalan reuna. Ja toivotaan, että löydettiin sieltä vähän isompaa kallaa. Lähdettiin tähän liikkeelle. No niin, lähdettiin kotiin päin huristelemaan tuolta ja tuossa lopuksi vielä kopaastiin tuommoinen 3 metrin vesi ja paikalla oli suurin piirtein samantyyppinen kohta, mikä oli se ensimmäinenkin paikka. Suurin piirtein semmoinen 10 reikää siihen hörskäytettiin ja vaikuluottate kun seurasi, niin huomista siinä kallaa on alla ja pilikki kun tiputti, niin melko se syöksäyksiä teki, vaan ei oikein napsinut enää, että syöntiaika oli jo loppunut siinä vaiheessa. Semmoinen 10 ahventa kuitenkin sitä ylös saatti vielä loppuunkin. Vaan mitä se Joni vielä tumuva tähän loppuun? Eipä tässä isoja enää tuumalla, että punaiseksi saattiin naamamärkki tälläkin reissulla ja jatketaan harjoituksia vielä tälle keväälle, tässä on vielä hyvin pilikkiaika jäljellä. Niin ei muuta kuin, että kiitoksia kun katsot videon ja jatketaan ensi videon parissa. Se on moro!